Mitä sä teet? Vittu sä teet? Mitä sä teet? Et sä saat tässä ajaa. Mitä sä meinaat? En mä ajanut. Joo, mä näin kyllä, että sä ajoit. Ei jää. Vittu sä teet. Onko vakio? On! Älä... Ei ole. Häh? Mitä sä teet? Kova peise. Ei. Ei. Ei yhtään tommosta. Vittu mä en pelleile. Noin. Soiteta. Vittu mä soitan poliisit. Ei. Älä. Noniin. Nyt lähtee katsomaan. Ei. Oh! Noniin. Ritten karkuun. Ei. Väärä suunta.